Heipä hei, kaikki äänekoskelaiset. Terveiset täältä äänen myrtistä koti kotini terassilta. Takanamme on tässä pari viikkoa valmistautumista koronaepidemian saapumiseen. Tilanne on maailmalla pahentunut ja myös Suomessa pahiten uudella maalla. Täällä Keski-Suomessa ja Äänekoskella tilanne ei vielä ole eskaloitunut, mutta epidemia saapuu valitettavasti myös tänne meillekin. Kaupunki pyrkii omilla toimillaan ensisijaisesti suojaamaan ihmisiä ja ihmishenkiä sekä ehkäisemään epidemian leviämistä. Liikkumisrajoituksia tullaan aivan lähitulevaisuudessa tiukentamaan koko maassa. Tilanne on erittäin vakava. Suurin osa äänekoskelaisistakin on havahtunut tilanteen vakavuuteen, mutta valitettavasti eivät vielä kaikki. Tämä virus on tosi viheliäinen ja tartuntovaarassa ovat kaikki ihmiset, kaikissa ikäluokissa. Mä vetoan kaikkiin äänekoskelaisiin, aina lapsista ikäihmisiin. Välttäkää tarpeetonta liikkumista ja etenkin lähikontakteja. Varo, varo etäisyyden pitäisi olla tartunnan välttämiseksi vähintään kaksi metriä, mieluummin enemmän. Jos jostain syystä joudumme asioimaan vaikka kaupassa tai apteekissa, niin tehdään se yksin, ei puolison tai ystävän kanssa. Asioidaan mahdollisimman nopeasti ja kunnioitetaan toisia ja pidetään turvaetäisyydet kunnossa. Jos olosi tuntuu yhtään flunssaselta, pienetkin nuhaan niin pysytään kotona. Ei poistuta kotoa siinä tapauksessa lainkaan. Ei mennä kauppaan eikä minnekään muuallekaan. Kun liikutaan ulkona, niin silloinkin pitää huomioida, että parin kolmen metrin etäisyys toisiin ihmisiin. Mä vetoaisin myös lasten vanhempiin, että valvokaa, ettei lapsenne kokoonnu ryhmissä harrastamaan skeittausta, futista tai mitään muutakaan lajia. Pääsiäisen mennessä kaupunki tulee olemaan puhelimitse yhteydessä kaikkiin yli 70-vuotiaisiin asukkaisiin. Ja soitolla me halutaan varmistaa, että kaikki olisi kotona kunnossa. Varokaa kuitenkin huijaussoittoja. Kaupungin työntekijä ei missään olosuhteissa pyydä esimerkiksi pankkikorttia, tilinumeroita, tunnuslukuja tai käteistä rahaa teiltä. Mä suosittelisin kaikille tässä kriisin keskellä suosimaan paikallisia äänekoskelaisia yrityksiä. Monella meidän yrityksellä on puhelinpalvelu, kotiin kuljetusta, nettikauppaa ja niin edelleen. Tilanteen pitkittyessä aika monen yrittäjän elämä käy vaikeuksissa, ellei peräti mahdottomaksi. Tuetaan omia. Toki kaikki turvallisuusohjeet muistaen. Kaupungin Facebook-sivuilla ja nettisivuilla on menossa Support Locals-kampanja, jossa ideoidaan uusia tapoja, miten me voitaisiin tukea meidän paikallisia yrityksiä. Tai että ne yritykset pystyisivät kehittämään omaa toimintaansa. Että me asiakkaat voitaisiin käyttää näitä yrityksen palveluja näissä poikkeusoloissa. Jotta me tiedettäisiin, miten tämä epidemia kehittyy ja mitä meidän tulisi tehdä, niin seurataan kaikki aktiivisesti näitä valtakunnallisia tiedotustilaisuuksia ja viranomaisten suosituksia, ohjeita ja määräyksiä. Kiitokset muuten paikallisille lehdille todella asiallisesta ja nopeasta ammattitaitoisesta tiedottamisesta. Kaupungin www-sivuilla tiedotetaan päivittäin tai aina tilanteen muuttuessa koronaepidemian aiheuttamista muutoksista kaupungin palveluihin. Kaupungin omaan tiedottamiseen tarkoitettu mobiilisovellus, tällainen äänikoski appi tullaan julkaisemaan niin Apple App Storeissa kuin Google Playissäkin maalisuhtipuun vaihteessa. Kannattaa seurata kaupungin ilmoitteluasiasta. Valitettavasti nyt näyttää kaikki ennusteet siltä, että koronaepidemia kestää kuukausia. Nyt ollaan vasta siinä varautumisvaiheessa. Toki me tästä yhteiskuntana selviämme, mutta millaisia se vaurioi? Siihen me kaikki voimme vaikuttaa yhdessä. Nyt olisi aika vetää yhtä köyttä, puhaltaa yhteisen hiileen, soutaa samaan suuntaan ja mitä ikinä fraasia haluankin käyttää, niin perussanoma on, että yhteistyöllä, yhteisenä me tästä selviämme. Nyt on aika olla kotona lähimmäisten kanssa ja aika välittää toisista, välittää rakkaistamme. Otetaan tilanne haltuun ja pysytään kuitenkin rauhallisena.